Päivää. Täällä taas Leino Näivänen. Valkea suola. Sieltä kuuluu Tommin ääni. Olen päätynyt Tommin harjoittelun lenkille. Katsotaan. Ääniä kuuluu. Kuulette varmasti itse. Uskaisen näköistä on juo. Tommi! Tommi! Vengi niistä! Ei kuolella! Henkilö! Suomen mestaruus juoksukilpailta oli tässä. Menetit aivan hyvin, olit 25. Menikö juoksu odotusten mukaisesti? Kyllä mä menin! Että kyllä juoksuks vois sanoa. Ja silti meni odotusten mukaisesti. Jalat otti ja puuttu, vettiin kaas vähän 10 metrin jälkeen. Ei jaksanut kyllä kerta kaikkiaan. Ottanut vaan räkki vaan enempi. Eskee päälle. Olisiko se siitä sitten lähtenä varmingaan? Niin olisi voinut varmasti lähteä tuota... Saavutus on ihan hyvä. Jätit yhden. Oli aika yksi siihen loukkaan ja nelikkäsä nyrjäätti, niin enpä ole viimeinen. Enkä kerran kyllä vaan. Kyllä on nyt iloinen, kyllä se harjoittelu on tuonut jotain menee. Luuletko pääseväsi A-maajoukkueeseen? No kyllä kai, kyllä. Tää on varmaan parasta suuntaan, että mulla ikinä loukkaan. Kräki on lisää. Suunta koko ajan ylöspäin. No on tässäkin tota mäkki ylöspäin, mutta ei mennä jaksoa, kun pakolla hengittämislihakset tulee lähteä. Eikä... Mikä on lähitavoitteesi? Kyllä on nyt tuonne asetettu jo tänne minnekin olympialaisiin 2000 vuonna. Mikä on päämatkasi siellä 10 vuoden kuluttua? Olisiko 10 ottelua, että tämä maratoni nyt on alkanut loistamaan, että on ajateltu vähän lajia tässä. Entäs 10 000 metriä tai 5 000 metriä tai 3000 esteen? No niin, sehän olisi tietenkin parantamisen varalta. Ei tällä hetkellä tällä kunnolla, ei kyllä. Ei jaksa kyllä. Alatko näkökulma? Jalatko elokaa? Vetteen altakaan? Ota vaan ihan rauhallista tästä nyt. On niin rääkki päällä, kun 20 metriä juoksin tässä, että ei jaksa ei yhtään. Paljon on tullut harjoittelukilometrejä nytten viime kuukauden aikana? No on niitä muutama 10 000 kilometriä tullut juostu. Tai yritetty äkkiä, kun räkki on päällä, niin ei mitään maha, että... Alkakaa nyt säätyä, että... Joo... Noihin halli EM-kisoihin aikaa... 4-5 kuukautta... Huumattaa... Meinaatko mennä niihin mukaan? Aksettaa yrjättää... Meinaatko? Joo, yrjättää... Meinaatko mennä halli EM-kisoihin mukaan? Kyllä, ja ne valistoo sinne. Kyllä täällä nykyisellä kunnolla ei ole kyllä mitään mahdollista, että eihän nyt päätteistä tiedä ikinä, kun ne valittaa aina tätä heikompiakin matkaa. Mistä sinä päätteet, että sinä olet yksi heikoimmista? No, kyllähän. Sitten tuona, että on kuntokausi nyt menneillä, että en ole kunnossa oikein. No, jospa se kunto siinä pulpahtaa esiin. Joo, sen kun näki, niin kyllä maailmankirjat menis sekään, niin joo! Ei pidä olla noin, ei saa aliarvioida noin paljon itseä. No en kuule aliarvioita, vaan yliarvioita. Joo! Vai niin? Mä pyörittääkin saada tähän. Ei saa luotua tuhota. No niin. Joo. Sulla on hieno hattu, minä tiedän. Sulla on vielä hieno. Joo. Adidas, onko Adidas sinun sponsori? Joo, oli, mutta sitten ne lopetti, kun ei oikein juoksu maittanut, kun minä olen pitänyt tätä yllä, niin niitä lähti. Ei oo muitakaan!
olis Razer Bookin verkkarisponsoris? No ei, meillä ei siis nää tuota Jyväskylän suurhallista, kun sinne oli joltain jääne. Kai ei oo rahaa, kun ei saa valmennus tukkeetkaan ennen. Eikä sinulla ole sponsoreita? No ei oo ollut monneen kymmenen vuoteen. Viimeks oli se... Mikä se oli se... Biikät oli piikkarien tuota sponsorirootiko. Vai sitten se lopetti, kun multa jäi ne piikkarit yhtä esteeseen kiinni. Ajaa. Vesi esteeseen. Mikäs te olette siviiliammatilta? Palomieshän me on. Oletteko koskaan ajatellut lopettaa urheilua ryhtyä palomieheksi jälleen? No en varmaan oo ajatellut, kun urheilusta saa pitää niin paljon vappaa tai tarvittaessakään, vaikka on se niin hyvä homma tää rääki, vaikka hengen mieleen ottaakin aika lailla. Noniin, kiitoksia vaan. Emmeköhän laske sinua jatkamaan kiitos, laskekää. Tätä matkaa. Mennähän me omana saatu. Täältä taas Leena Näiväinen, Valkea Suomi. No, tännekö? Ei! Ah!